on ammatiltaan sotilas, hän aina taistelee. Hän on onnellinen työssään kai. Hän tuhoaa ja tappaa, silti aina hymyilee. Hän ei tunne rauhaa, rakkautta lain. Hän on huljas mies ja monet taidot meille näyttänyt. Hän ohjuksin ja keihäin taistelee. Vaikka 16 vuotta on hän juuri täyttänyt, silti 1000 vuottaan palvelee. Hän Kiinan vuoksi taistelee ja Ranskan Vietnamin. Hän USAta puolustaa. Hän sodan vuoksi itsensä ja kaiken tuhoaa. Hän luulee siten sodat katoaa. Hän on katolinen, ateisti, juutalainenkin. Ja protestantti on hän myös. Hän tietää, ettei tappaa saa, hän tappaa kuitenkin. Vuoksi sinun, minun ystäväin. Ilman häntä ei ois Hitler koskaan saanut voittojaan. Ilman häntä Caesar yksin jäänyt. Ilman hänenlaistaan oisko täällä sotalaisinkaan? Vai oisko kaikki kauhu mennyt pois? Hän on sotilas, ei enempää te häntä moittikaa, vaan ei käskyjään hän kaukaa enää saa. Hän saa ne sinulta ja minulta, oi veljet huomatkaa. Näin ei saada sotaa koskaan loppumaan.